Mitä te muistelette vielä juhannussaunassakin. Nimittäin tällaisessa orkesteritoiminnassa on paljon pidetty arpajaisia. On arvottu Kostarikaa, mokkapaloja ja sen sellaista. Mutta tällä kertaa arvotaan seuraavan kappaleen solisti. Ja taustaksi tälle meillä on kappale Pieni pieni veturi, ja viime maanantain harjoituksessa, kun me kysyttiin kuka haluaa soittaa soolon, käytännössä kaikkien käsi oli ylhäällä. Ja
mä sanoin, että voi, me halutaan soittaa tää konsertissa, mutta ilta loppuu, jos kaikki soittavat solistina, me arvotaan 3 solistia. Onnettarena saa toimia Vuo. Täällä on Siiri ja Ilona ja Haarus. Onnea voittajille. Thank you.